Joo, täällä ollaan Viitasaarella päin Erämariksen huudeilla ja täältä löytyy Leppäsen koskee, Saha koskee. Täällä ollaan sitten sumaritaimenta koettamassa ja netistä kun ehtii vaan Erämariksen, niin löytyy, että täällä on puitteet kanssa kohilla ja Erämaris lähtee vaikka oppas tänne. Oppas jos haluaa, niin päässä taimen hommia. Siellä on taimenta ja harjusta, että kahtokkehan ihmiset, niin siinä on kirkas vesikuula. On kirkas vesi. No niin. Mikäs sieltä on tulossa? Kauden ensimmäinen perhokala on tulossa ja jännityksellä katsotaan, että onko se haru? On. Pikku haru. On, tähän. Sieltä. Katsokaa, kuinka kaunis harju siellä. Laitetaan kaveri sinne uimaan. Noin. Siitä se lähti. Avovesikausi 2019 perhopuolta käynti. Joo, sieltähän on taas harjut tulossa. Joku taimehan se on. Sehän on pikku taime. Uhui. Kyllähän sieltä taimen niin suottiin ylös. Noin varovasti otetaan. Ei ole väkäsiä, niin lähtee helposti irti. On kaunis. Kaunis taimi. Lasketaan varovasti takaisin. Noi. No niin, teillä alkaa vilske käymään, että se oli jo toinen kala tälle. Joo, välillä otetaan kalvia, niin jaksaa taas kaloja nostella. Tosiaan, enää varistia lähtee. Villelle soittelu, niin tänne piässä kalalle ja Villeltä löytyy mäkkiä ja peliä ja pensseliä. Kaikenlaista palannua. Otetaan tähän kahvit, niin kahvit, niin jaksaa pysyä virkeänä. Ja tässä kun ollaan, niin siellä tiellä on kalaa käypy, niin vähän välillä näyttää vähän raahattua tuossa ja otetaan kahvia. Jatketaan taas harjoitusta. Joo, tällähän ralli jatkuu. Nyt tunnustaisin, että olisi vähän Ville parempata luvassa. Hyvä. Pikkusen parempata. Vähän jo siihen malliin lisättävä. Kato on. Hyvä harjus. Tosi komea. On komia harjus. Rahassa sieltä uija. Vieläkö sinä lähekkäin? Virkkeen on kaveri. Yes! Sieltä! Nyt on jo paremmin.
Tuosta lähti nätisti. On. Omia kalaa. Ja sitten tää harjus takaisin. Noin. Joo, kyllä täällä on hyvin on kalaa ollut tänne, niin taimen ja harjus kummattiin ollut, että koko ajan on parantunut tässä päivän edetessä, että koko on pikkuhiljaa kasvanut ja näin, että hienoja fiiliksiä ja tuota, katsotaan vielä, että mitä tässä vielä loppupäivästä irtoaa. On se tae. Isompi taimen kuin ensimmäinen. Kaveria saa kyytiä. Yes! Ai. Nyt oli jo isompi taime. Noin. On. Komia kalaa. Sinne. Saatte sanoa veikkuilta valinnaa. Joo. Sehän alkaa olla päivä siellä pulukassa ja tuota punat ei mennyt pataan tänäkään vuonna siellä aloituksessa ja tuota hyviä kaloja tuli ja tuota paljon oli siinä noita tapahtumia ja pintakääntiä ja muutamahan sitä saattiin sitten ottamaan niin ja näin poispäin. Että pilkkikattakin on jonkun verran, nyt ei hirvu pitkään ole, mutta pikku hetki on vielä pilkkikattakin jäljellä, että huomenna vie taas pilkille ja näin, mutta onpahan saatu perhohommat aika aikaisin kaavesta tulille ja näin mikkästi ja ei sinne mitään. Tästä jatketaan ja seuraavan kerran ollaan sitten avovesihommissa tuolla Merikarvijoki päivillä. Mutta erävarista kyllä suosittelen, että jos haluaa, niin kuin haluaa taimehommia ja näin ja hyvästä paikasta on kyse ja Villeltä saa opastuksen ja kaikki muut palvelut sitten mitä tarvii. Mutta ei muuta kuin lopetellaan tämä video näihin kuviin ja näin tullaan. vkstore.fi